No niin, se olisi taas se aika tässä, eli luukkujen avausta taas. Ja se olisi sitten 17. joulukuuta ja tämmöstä. Ja tossa on 17. luukku. Ja avataan se tosta. Noin. Mitäs sieltä tulee? Mikä tuolta luukusta tulee? Onks nää jotain tonttuja, tanssivia tonttuja vai? Mitä nää on sitten? Semmonen tuli sieltä ja joo, ja laitetaan terveisiä Teemu Kososelle, Oulun kylän terveisiä, Jussi Seppälälle, Janne Saariselle terveisiä, Kalajärvelle lähtee Jussi Kalavius terveisiä, miten menikäs sitten, Sorsalle terveisiä, onko nyt se Kalevi Sorsa vai Sorsalle, mutta laitetaan nyt terveisiä kuitenkin. Ja sitten avataan tästä kalenterista taas luukkua. Luukku. Nyt päästään tonne yläkertaan menemään tonne, missä toi oravakin on. Siellä on 17 luukku. Siellä. Noin. Siitä se aukeaa. Ja Sokobonse ja 2 kappaletta tuli vain. Joo. Chocobons. Joo. Tällaiset oli taas luukun avaukset ja se olis sitten enää ei kovin montaa yötä kuin 7 yötä jouluun. Se on kohta yhdessä kädessä enää 7 yötä jouluun. Eli ei muuta kuin se olis sitten taas. Huomenna nähdään ja näihin kuvia tunnelmiin. Se on morjesta.